Mitä sulla on jäljellä vielä? Nice. Eikö... Joo. Siinä mä käytän move triggereitä ja kaikkea, mä aion opetella ne kunnolla. Mä tein semmosen kunnon taidon Jimsin kalleen kone. Joo, ne... 14 on niin iso paha. Ei vittu 15 tonnia siis. Äijä, Eemeli Nuuttinen oli ykkönen. Se on ihan saaras. Sitten se Aleksi Mikkola, se vittu... Eikö vain niinku... Ei jää, fuck. Joo. Mä pääsin himaan, niin mä melkein tekin mukaan. Keho vaan, tiiätsä. Holy fuck, toi oli lähellä, mitä? Oh my god. Saat sä paitujalat? Joo. Ei! No. Joo. Oliks toi aura? Toi aura. Voisi... Ei. Älä nuolla se niinku tipaa. Oliks toi aura, bro? Jesus. Jesus, äijä. Jesus. Nice, come on. Fuck, mikä täs ne on? Vittu. Ii! Come on, Pete. No There's no fucking way. Mitä? There's no fucking way. Mitä? There's no fucking way. Sä vedit just se uus. No, mitä vittu? No fucking way. God damn. No, Äijä. hell no. Mä vedin sen. Bro. Siis tää taso on oikeesti niin vittu helppo. Tää on niin helppo, että mä vedin sen täällä yrityksellä. Jep, siis. Lähtöä. Okei, mä en nyt jaksa vittu dubaa kaikkea tätä, mut periaatteessa Rasse veti meillä Death Moonin, kun se ei ollut vielä vetänyt himas. Bro. Fuck the fuck yeah, buddy. Voidaan. Nice. Come on. Nyt oikeesti loppaa. Sotakysyn potuja päivä. Sotakysyn tunnista yli. Yes, come on. Come on. Yes! Come on. Tiedätkö mitä tapahtuu? Ai mä Totta. W comes. Okay. Yellow. Holy fuck. Vittu. Yeah.
crash outin aika, bro. Supersonic. What is this Daily Blood talking about? Easy. Mene siinä Shadow of the Colossus vastaan. Mun mielestä se on siinä ekas biisissä. Onko se vitun sieltä... Onko se tämä? Niin poikia. 67. Ah, tossa ei ole. Mä otan yhden chipsin ja mä laitan. What did I want? Bro. The next day, I respawned like usual, but when I walked into the coffee shop again, strange thoughts suddenly crossed my mind. I wanted to try coffee with sugar. That single sentence completely breaks out. Coffee side thing, customer. Vittu. 67. Ah, wave trade, jos on väri menee. Oh. Joo, what the fuck, dude? Se on easy. Silloin sen jälkeen kun sä lähdit, niin Pete fightui hakee, niin Pete vaan sanoi silleen, että joo hei, heitä rasseja samaan, ei bro was I happy. Sit se jätti mun, niin heti kun se jätti mut sen jokin kurville johonkin edistetään. What the hell? Ihan täysin vittu, vaihtaa. Megaforce. Red Bull. Yeah, more like Red Se ei auta paljon tää. Juosin kuolemin. Takaraivossa. You understand it now? Vittu, siinä ei oo kolmatta klikkiä, mitä mä teen? Sitten on se jälkeen vaan yksi cubi. Äänestä. Jules, sait sä naisikriisissä? En vitus, mulla on joku. Okei, siinä pitäis tehdä tollaan. Mä voisin ottaa. Wait, onks... Mitä vittua? Onks Creo vaihtanut sen nimen? Mitä vittu? Breaking Bad? Mitä? Joo. Joo. Siis mitä vittua mä just tein? Tää on niinku... Ei, I just made some bullshit. Holy brain jotain. Vittu mitä helvettiä. Joo, mitä se on noin nopea? Bird. Holy fuck. Minkä takia?
Se vitussa sanoo. Minkä takia täällä on näin vitusti hitboxeja, bro? God damn! Tätä dikoa on ihan vitun vaikea. Ykösä, no Mitä? Bro. Yes. Ei mitä Damn. Se on jotenkin vitun impossible time. Tää etsiä sulla joku tasa mikä tarvitsee sitä. Niin vitusti. Faktoita. Holy fuck, mä teet. Okei. Oi vittu, mäkin kuolin tästä, tää on vaikea. Okei. What the fuck. Mä tekin joku tiny shoki hardemoni. God damn, mä overshottasin se. God damn, mä overshottasin se taas. Mä sitä nyt on mahdollista overshot. Don't move a Ei, muscle. 6-7. Niin, missä? Sillä tässä. Yhdessä shift challenges. Mut miksi sä sanoit sen tuon? Clipillä. Clip farming. Eli kliffa. Nice. Näytääkö peli treenauntia täysin ja vitu veiviä? Mm. Mulla hikko tätä. Nämä on committed tähän Xään. Dumbass, bro. What the fuck are you doing, dude? Bitch. Jep. Sä sanoit vedä tän.